Tällä videolla mä esittelen teille yhden edullisen ja yksinkertaisen tavan järjestää sähköauton lataus taloyhtiöiden parkkipaikalla. Tässä on nyt tää Satmaticin boksi, jonka mä hommasin tänne meidän taloyhtiön parkkipaikalle mun lämmitysrasian tilalle. Ja minkä takia mä hommasin just tän, on se, että tästä on turvallista ladata sähköautoa 16 amperilla. Tänne saa kytkettyä 2 sähköautoa samaan aikaan lataukseen. Täällä ei ole tavallisia kotitalouspistorasioita, vaan nämä on niin sanottuja supersukopistorasioita, jotka on testattu kovemmalla kuormalla ja ne on muutenkin mekaanisesti kestävämpiä. Sitten täällä on kilowattituntimittarit, jolloin mä saan itse olla maksumies omista latauksistani. Muiden osakkeiden naapureiden ei tarvitse osallistua kustannuksiin. Vikavirtasuojat A-tyypin tekee käytöstä turvallista. Ovessa on lukko. Rasian kotelointi on muovia. Asennuksesta sen verran, että tää on helppo asentaa. Sähkömies kehui helppoa asennusta, etenkin jos sattuisi olemaan vielä Satmaticin lämmitysrasia, jossa on pikaliittimet. Silloin se homma olisi vieläkin nopeampaa. Tän voi asentaa tolpan nokkaan joko tällä yksittäin tai 2 selät vastakkain, niin kuin monesti nämä parkkipaikalla asennetaan, tai sitten seinäasennukseen. Mukana ei tule tätä putkilaippaa tänne rasian pohjaan eikä seinäasennustarvikkeita, ne pitää hommata erikseen. Mulla aiemmin tässä oli Fiboxin merkkinen rasia ja tää putkilaippa siitä Fiboxista kävi suoraan tähän, joten sitä ei tarvinnut vaihtaa. Ja se mikä on tärkeä juttu muistaa, kun ostetaan sähköauto, niin tää lataus kannattaa taloyhtiössä järjestää etukäteen, jotta ei tule sitten yllätyksiä siinä vaiheessa, kun auto on pihassa eikä saakaan autoa lataukseen. Tuosta alhaalta löytyy kuvauksesta vielä linkki Satmaticin verkkokauppaan. Kiitos kun katsoitte videota. Moi moi!